vartalo eteen. Pyöräytä hartiat alas ja ota hyvä lähtöasento. Ykkösenä tiivistä vatsa. Meillä on minuutti aikaa, me lähdetään jarruttaa alas kyykkyä ja tullaan sieltä normivauhtia takas. Valmistaudu, hyvä ryhti ja lähde liuuttaa. Hidas kyykky alas, kello on käynnissä. Ja ylös. Jarruta, polvet kohti varpaita, vatsa tiukkana ja ylös. Liike on sitkeä, tasainen. Saat tehdä se ihan omassa tahdissa ja ylös. Rauhallista, ärsyttävän hidasta ja tehokasta liikettä. Malta hengittää. Taas omien liikkuvuuksien mukaan, jos kyykky jää ylemmäs, ei mitään merkitystä. Tee just sellainen, mikä on tänään turvallinen ja hyvä tähän lämmittelykierrokseen. Rinta pysyy eteen, vatsa pysyy eteen. Yhtä lailla ilman kuulaa, äärettömän hyvä liike. Jarrutus alas ja sieltä ylös. Hallitse pitkä, ranka, vahva ryhti koko matka. Viimeiset vielä. Ensimmäinen minuutti täynnä. Nopea palautus. Tehdään maasta veto. Ja tehdään se tänään täältä jalat hyvinkin lähekkäin. Perus maastavedosta. Pehmeät polvet, suora selkä. Lähdetään liuuttaa alas. Kahvoista kiinni, rinta auki. Ja sieltä mennään. Valmistaudu ja kello käy. Rinta pysyy auki. Liuuta hitaasti kuulaa jalkoja pitkin. Sinä asti kun pystyt suoraan selän vielä hallitsee. Heti jos alkaa pyöristyä tai pettää, niin sieltä ylös. Liuuta. Rauhallinen tempo. Jarruta ja ylös. Ideana, että me saadaan sekä keskivartalon vahva työ, sakareidet, pakarat ja aika napakasti koko takaketju. Nyt se selän suoruus on tässä aika avainasemassa. Jos liuutat vaan pyöreällä selällä, niin se ikään kuin livahtaa se lihastyö sieltä ohi. Nyt joudut jännittää, koko kroppaa hallitsee ja sieltä ylös. Hidas. Lantiolla on sarana, nojaat siitä eteen. Polvissa ei tapahdu minkäänlaista liikettä, ainoastaan ylävartalo nojaa sinne suorana vahvana pakettina ja ojentele. Viimeinen vielä. Ja pysäytä. Liike 2. Done. Sieltä jätä oikea jalka eteen, vasen taakse. Tehdään yhdistelmä askelkyykky ja lapaveto. Kuula sinne taaemman vasurin puolelle. Rinta taas auki, vatsa piukaksi. Ja kun askelkyykkyyn lähdettiin tonne suoraan alas. Ei lähdetty nojaamaan eteen. Sitten valmista. Kellosta ja mennään. Liuta hidas alas ja sieltä ylös. Noja eteen, suora selkä, jarruta lapaa ja sieltä. Vaihdetaan vielä jarrutuksen suunta, saadaan mukavampi. Sieltä kun oot vetänyt ylös, jarruta alas. Hidas askel kyykky ja vahva ylös. Sieltä veto ja jarrutus alas. Palauta aina vartalo suoraksi ennen seuraavaa kyykkyä ja ylös. Vapaa tempo ja sit mennään. Tämä minuutti loppuu ja sen jälkeen vaihdetaan puoli. Malta käyttää niin paljon aikaa kuin ikinä saat, silloin saadaan se maksimaalinen lihastyö. Varsinkin kyykkyä voi jarruttaa tosi reilusti. Viimeinen menee vielä alas ja aikaa. Puolen vaihto.
Sama homma. Vasen jalka edessä.